Mitä pyöriä me itse käytetään? Katsotaan millaiset setit meidän tiimillämme on. Kuka oot? Passe Miettinen. Ja millaisia pyöriä sulla on? Mulla on ensimmäisenä tässä on tämmönen Propeinin Spindritti, minkä mä oon kasannut itse. Tää on mun Bike Parkki Jyrä. Siisteintä siinä on mun mielestä tää keula ja iskari, mitkä on Mega Balance voittajalla myös. Ja mikäs pyörä meillä tässä on? Tässä on Trekin Fuel Exe, joka on kevyt sähköpyörä. Tää malli on hiilikuiturunkoinen ja tästä tulee mun Enduro sähköpyörästä. Kuka oot? Oon Riku Tuppurainen. Ja millaisia pyöriä sulla on? Tällä hetkellä 8 pyörää. Tässä nyt 2 ääripäätä, mitä tulee käytettyä ehkä eniten. Ekana on Trekin Domane Project One pyörä SLR-rungolla. Eli kustomoitu tommonen joka paikan höyly. Siihen pystyy vaihtaa gravel-kiekot, pystyy ajamaan missä tahansa, maantietä tai graveli. Toisena sitten esittelyssä Arsenaalista Giant Yukon ja aika puhtaasti talvikäyttöpeli. Kiva, vähän erilainen vekoti. Millainen pyörä sulla on? Kommentoi alle ja seuraa meitä, jos haluat nähdä lisää.